piti katsoa, kun siinä, se ei ole liippautunut yhtään tuossa kehaa. Usein odottavasti, kun ladun sivuun menee. Niin, se jää. Se on sama mun suksilla, niitä ei ole sen kummemmin. No ei, eikä ole minunkaan. Niin minä... Mutta onko sulla luistelusukset mukana? No. Niin. Kyllä luistelemalla menee. Mutta se onko pitkät sukset, niin hankala luistella. Mm.